Ai aju sittät. No ei se haittaa kun tuolla auto. Niin, mutta ei, älä silti tapa mun heppaa vaikka täällä ajat läpi. Mä en tappaa nää, koska nää on valkoisia heppaa. Unikon. No, ammu mun heppaa! Ei ku 6. No niin, tää on vikapaikka, tää on vikapaikka, tää on vikapaikka. No siis ihan millä vaan. Musta tuntuu, että sä kuolet. Ainakaan niinku yhtä outlaw ja mun pään. Mä tuun revasta. Paljon sulla on ammuksia? Älä kysy multa. Ainakaan varmaan 4. Nyt tulee kuitenkin yö, joten on nopea. Niin onkin. On nopea. Varo sun takana sompe, mä tapan. Tapa. Voitko hepalla tulla? No, se ota joku elävä. Sitten vikassa paikassa. Voi vi... Meillä on sheepmet. Sheepmet! Voi punnelku! Ammu! Mitä sä teet? Auta! Auta! Toi oli vähän liian lähellä. Ei mennä enää eteenpäin. Oota, että tulee yö. Pysytään yö täällä. Ai vitsi, päivä. Kato miten lovi mä oon. Mä olin... No niin, nyt se alkaa, nyt se alkaa. Hei! New Sheriff in Town! Me saatiin se. The Kill 50 Outlaw. Se oli kill. Niin, mutta mä luulin, että se oli Cell. Kardemummaa. Kuoliko ne kaikki? Ei, täällä talossa mitään. Missä se yksi vika on? Ei oo enää. Bolt Action
Miltä tuntuu tää? Okei, ei enää. Hei, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0! Pistä tohon, man. Let's go! Let's go!